Runoja sarjasta Joensuun yöt. Minä tiedän, miltä kätesi tuntuvat niskalla. Minä tiedän, miltä maistuu huultesi anis ja niiden vanhat runot. Sinä maistut parkitulta nahalta. Sinä olet kaunis liehuva lippu ja sait sydämeni. Mutta nyt sinä istut toisen sylissä ja silmiäsi, huuliasi suutelee toinen. Minä kirjoitan tuskasta, joka laenehtee. Minä kirjoitan tuskasta, jolla on punaiset huulet. Tuskasta, jonka tukka heiluu kullan keltaisena. Tuskasta, joka on varreltaan hento. Minun tuskani ravintonsa mudasta vesistä, joita kalat väsymättä mittaavat. Minun tuskani työntää juurensa syvälle rannan kivien väliin, syvälle minun rintojeni peltoon, syvälle minun suoniini. Niiden sinisten kalvojen ja kudosten läpi se imee syntinsä ja tukee olemisensa niihin. Minun tuskani se pesi tukassani ja rakentaa tuulenpesiä. Minun tuskallani on 4 munaa, se on kuin kahlaaja, isojalkainen ja pitkä ja jäntevä kuin linnun laulu.